Så det står att det här måste ha lite kinkotslag i mot det här. No niin, kyllä riittää jo. Ei kun mä haluun nyt just näin. Mä menen sit lotan paljon sen kerran tota paljon. Kato. Kato nyt kun saadaan kiltti sulle, niin äläpä niitä räyhätä. Minun vähän pelottaa. No. Mitä sä lotalle räyhät, koska ne leikkinen on, että... Mene sinne. Kenen takapuoli on tolleen? Tolleen. Kuka istuu tolleen? Kuitenkin haluttaa siihen laumaan mennä, mutta tuommoinen... Eik. Tää isokin on ihan kiinnostavaa, kun se vaan osaisi olla niin. No saakka nyt kyllä osaa olla. Saakka on niin kiltisti. Tää on hyvin tiennyt, että on kieli.